Eli huomenta vaan kaikille. Mä oon Mirja Antila, Satakunnan LAPE-muutosagentti, ja mulla on ilo nyt saada tänne mukaani sitten LAPE-kehittäjä Uudeltamaalta Maikki Arola. Hei vaan kaikille. Ja Etelä-Karjalasta Moona Taipale. Heippa kaikille. Ja Keski-Suomesta Anu Piispanen. Ja sitten Pohjois-Pohjanmaalta Suvi Helanen. Eli viimeisen päälle sydämellään LAPE-työtä tekeviä naisia. Tosiaan joo, hei minunkin puolestani. Meillä tässä otsikkona nämä asiakaskyselyt ja ylipäätään tätä osallisuutta ja lapsi- ja perhelähtöisyyttä koskettelevaa teemaa. Ja nyt on ihan todellakin ihana jatkaa tätä tunnelmaa, mikä tässä on aamulla virinnyt. Tämä on jotenkin juurikin niin kuin Matti Rimpelä sanoi, että nyt on päästy asia ytimeen, niin itse kyllä olen ihan juurikin tätä mieltä. Nämä LAPE-päivät alkoi eilen sillä, että meillä oli nämä äidit täällä Marja-Kaisan kanssa, ja jotenkin sitäkin kuunteli sillä ihan pysähtyneenä, että miten fiksusti ja viisasti he osas meille kertoa ajatuksistaan ja toiveistaan. Ja nyt kun kuuntelin Saara ja teitä muita, ketkä tänä aamuna olette puhunut, niin tuli sellainen olo, että kyllä meillä on niin kuin potentiaalia muuttua ja oppia ja kasvaa. Eli kyllä tässä on niin kuin hyvät asetelmat. Mutta nyt näiltä panelisteilta haluaisin nyt ensinnäkin pyytäisin, että pikkasen kertoisitte, missä roolissa olette siellä omissa maakunnissa. Ja sitten, että minkälaisia on päällimmäiset ajatukset tämän aamun alustuksista, jos Moona aloitat. Joo, kiitos. On siis Moona Taipale ja muutosagenttina Etelä-Karjalassa. Ja jotenkin ajattelin tuossa, ei varmaan parempaa alustusta olisi voitu saada tälle paneelikeskustelulle kuin tämä tämän aamunen keskustelu plus sitten nämä tieteelliset tutkimukset. Ja ehkä semmoinen tuossa päällimmäisenä jäi, että ollaan päästy siihen pisteeseen, että se osallisuus ei ole enää semmoinen velvoittava sana, joka pyörii siellä papereissa, vaan että siihen on löydetty tällaisia niin kuin todellisia muotoja semmoiseen niin kuin oikeaan osallisuuteen, että se, tämmöinen ehkä tältä aamulta se ajatus. Joo, mä oon tosiaan Maikki Arola ja oon hankepäällikkönä ollut Uudellamaalla ja nyt sitten vähän muutosagentinkin tehtävää tässä koitan samanaikaisesti hoitaa. Meillä tämä osallisuus on ollut aika vankasti niin kuin hankkeen alkuajalta saakka mukana, että sen lisäksi, että ollaan tehty asiakaskysely, josta tosiaan nyt tänään vähän enemmänkin puhun, niin me ollaan tavattu kokemusasiantuntijoita ihan tämmöisissä kahdenkeskisissä vapaamuotoisissa tapaamisissa meidän työtiimillä heti alusta saakka, ja musta tuntuu, että ne on ollut antoisampia ja kuvaavampia kuin mikään kysely tai graafi tai tulos, että me ollaan puhuttu niistä asioista, mistä asiakkaat on kokenut tärkeiksi puhua. Ja sitä kautta me ollaan opittu kyllä kaikista eniten, musta tuntuu. Näin. Joo, eli olen Anu Piispanen Mannerheimin lastensuojeliiton Järvi-Suomen piiristä, LAPE-koordinaattori Keski-Suomesta. Ja nyt ollaan asian ytimessä. Eli meillä on ollut keskeisenä osatoteutuksessa osallisuus ja kohtaaminen. Ja niiden asioiden eteenpäin vieminen ja perheiden ääni. Äänen kuuluminen ja kuuleminen ja perheiden kohtaaminen. Ja se, että kuten edelliset sanoivat, että se osallisuus ei enää ole semmoinen vaan yläkäsite, että nyt mennään ihan sinne lähelle perheitä ja määritellään, että mitä se oikeasti niin kuin tarkoittaa. Joo, kiitos. Todellakin ihan niin kuin tässä jo Moona aloittikin, niin erinomainen alustus tälle kaikelle. Vielä myöskin se keskustelu, mitä tuli tuossa yleisön kanssa ja oikeastaan ne tärkeimmät huomiot juuri siitä, että perusasioita, joita mitä meidän pitäisi ihan kaikessa kohtaamisessa, oltiin LAPEssa tai missä tahansa omissa elämissämme, niin näitä hymyä ja toisen, mitä sulle kuuluu kysymyksiä sen oman itsensä sijaan, jos pystyttäisiin ja muistettaisiin asettaa, niin oltaisiin varmaan niin kuin huikeasti paljon pidemmällä vielä siitä. Ihan mietinkin sitä, kun mekin olemme ottaneet siellä Pohjois-Pohjanmaalla, jossa siis toimii projektipäällikkö muutosagenttina tällä hetkellä, niin
osallisuuden sillä läpileikkaavana asiana yhtä lailla kuin lapsikeskeisyys tai perhelähtöisyys tai monitoimijuus tai niin edelleen. Eli ihan pääasioita. Niin nyt sitten ihan havahduin juuri tätä keskustelua kuunnellessa siihen, kun meillä oli siis nyt kuluneella viikolla, tasaviikko sitten tiistai-päivänä ihan osallisuutta varten erillinen seminaaripäivä, iso seminaaripäivä, ja siellä osallisuuden näkökulmasta rakennettiin tulevan maakuntastrategian palasia ja pääsivät osallistumaan siellä ja osallistimme hienosti siellä väkeä, mutta maakuntasote-valmistelussakin on erikseen osallisuuskoordinaattorin tehtävä, eli se ei vaan automaattisesti tule edelleenkään, eli pitää olla vielä erikseen sitten siitä muistuttajia, mutta hyvä, että sellainen on. Ja kyllä tämä on antanut niin kuin myöskin niissä meidän kyselyissä ja ennen kaikkea nämä kokemusasiantuntijat ja erityisesti kokemusasiantuntijan nuoret, joita meillä on ollut ilo ihan alusta saakka niin kuin kuljettaa mukana tai he ovat olleet meillä kumppaneina tekemässä ja toimimassa, niin kyllä sieltä melkein ne aina ne parhaat sanat ja se totuus on tullut sitten siihen arjen tekemiseen. Ja sitten niistä samoista kuullaan tässä nyt niissä kyselyissäkin, mitä tässä käsitellään. Joo, kiitos. Saanko nopeasti lisätä vain tähän, niin tähän aitoon kohtaamiseen, että oli hienoa viimeisimmässä puheenvuorossa, että kun me puhutaan, että perheille aitoa kohtaamista, että perheet tarvitsee aitoa kohtaamista, niin myös työntekijät ja toimijat ja vapaaehtoiset tarvitsee aitoa kohtaamista, että se oli hieno alustus. Kyllä, ja tähän voisi jatkaa myöskin se, että kiitos Marjana, nostit tämän johtamisnäkökulman esille myöskin. Eli kyllä se ilmapiiri ja tunnelma työpaikoilla ja siinä toimintakulttuurissa aika vahvasti rakentuu myöskin sille, että miten sitä johdetaan, millä tavalla siellä on tapana puhua ja kohdata ja huomioida toinen toisensa. Ja se kantaa sitten sinne asiakastyöhön ja ihan joka puolelle. Mutta yksi semmoinen valtava hieno asia tässä LAPE-muutosohjelmassa on ollut se, että tässä on jotenkin lähestytty lapsia ja nuoria ja perheitä niin ihan niin kuin tietoisesti ja todella niin kuin kattavasti, ei pelkästään tutkimusten kautta, vaan ihan sillä kenttätyössä niin on haluttu kuulla ja ottaa mukaan ja siitä on syntynyt monenlaisia erilaisia tiedonkeruutapoja. Ja nyt kaikissa maakunnissa tätä tiedonkeruuta on tehty monella eri tavalla. Ja nyt oikeastaan sitten teille on muodostunut kaikille jonkinlainen kokonaiskuva, että mitä nämä odotukset nyt sitten onkaan teidän omissa maakunnissa, huomioiden lapset, nuoret ja perheet. Ja sitten siihen vielä, että miten tätä tietoa olette keränneet, niin avatkaa vähän, että miten tätä on näissä teidän edustamissa maakunnissa sitten tehty. Aloitatko sinä, Mona, taas? No, voin aloittaa. Eli meidän maakunnassani toki jo LAPE-valmistelussa oli kuultu lapsia ja nuoria vähän tämmöisten virallisempien, kuten nuorisovaltuuston lapsiparlamenttien kautta, mutta sitten myöskin muulla tavalla. Esimerkiksi siellä oli käytössä koulussa tehdyt vaikkapa OKM-harrastustoivekyselyt ja muut tällaiset, että se oli siinä työn pohjalla. Mutta sitten tässä LAPE-hankeaikana tietoa on kerätty monin tavoin, että me ollaan muun muassa tehty yhdessä Uudenmaan kanssa semmoinen laaja asiakaskysely, joka lähti pitkälti Wilma-järjestelmän kautta leviämään vanhemmille. Eli siinä vastaajina olivat vanhemmat. Ja siitä varmaan jossain kohtaa voin kertoa enemmänkin, mutta meidän alueelta saatiin siihen 6500 vastausta ja vähän enemmänkin. Ja Uudellamaalla 3-kertainen määrä, mutta on väestöpohjakin vähän isompi. Ja sitten esimerkiksi perhekeskustoiminnan, joka on semmoinen keskeinen tässäkin meidänkin alueella Lapessa, niin sen pohjalle kerättiin lasten ja perheiden ajatuksia muun muassa tämmöisellä tarinaviikot-menetelmällä. Ja sitä tehtiin muun muassa Mannerheimin lastensuojeluliiton perhekerhoissa ja seurakuntien perhekerhoissa ja tämän tyyppisissä instansseissa. Että nämä on nyt tämmöisiä esimerkkejä. Sitten ehkä vielä semmoinen, että erilaisiin tapahtumiin ollaan haluttu sitten jalkautua, että
sanotaan nyt vaikkapa nuorten kaamospuhallustapahtuma, joka kerää kaikki Etelä-Karjalan nuoret Lappeenrannan urheilutalolle, niin siellä oltiin sitten mukana. Tapahtuman luonne on semmoinen, että siinä ei hirveän syvällisiä, eikä siellä kuulekaan mitään, kun musiikki on aika kovalla, mutta siellä oltiin ihan semmoisella ajatuksella, että juteltiin nuorten kanssa siitä, että just, että minkälainen on hyvä paikka ja miten aikuiset nuoria kohtaa. Eli tämmöisillä kevyehköillä teemoilla siellä oltiin, että erilaisiin tapahtumiin myös ollaan jalkauduttu. Niin, kyllä. Joo, meillä tosiaan Uudellamaalla tähän samaan kyselyyn niin tuli 1800 vastausta, joista 1500 oli suomenkielisiä ja reilu 300 sitten ruotsinkielisiä. Ja sitten on ollut näitä asiakastapaamisia, ihan meillä on ollut työpajoissa mukana asiakkaita ja eri tyyppisiä fokusryhmähaastatteluita ja muuta, muun muassa perhekeskukseen liittyen. Mutta sitten meillä on ollut semmoinen yksi ketterä kokeilu tuolla Porvoon alueella, kun nuorten jalkautuva kysely, missä siis ei ole pelkästään laitettu kyselyä jonkun järjestelmän kautta, vaan nuorisotyöntekijät ovat jalkautuneet niihin paikkoihin ja ympäristöihin, missä ikään kuin nuoret viettävät vapaa-aikaansa myöskin tämmöisissä non-formaaleissa ympäristöissä, eli huoltoasemien kulmille ja ostoskeskuksiin ja sitten kyselleet lapsilta ja nuorilta sitä, että mitä he toivoo vapaa-ajasta ja Porvoon kaupungin toiminnasta ja järjestöjen toiminnasta ja muusta. Muun muassa Lohjalla on tehty sama lasten oikeuksien päivänä, mutta ne olivat johtavat viranhaltijat, jotka lähtivät kiertämään lapsiperheiden suosimia paikkoja ja tapahtumaa ja muuta tällaista. Ja lähtivät tekemään tämmöistä asiakassafaria sitä kautta, että kyllä näitä menetelmiä ja malleja on erityyppisiä, mutta siihen, että mitä ne lapset ja nuoret ja perheet haluaa, että kehitetään, niin kyllä meillä nousi selkeästi sieltä muun muassa sieltä kyselystä niin ne sähköiset palvelut ja sitten tämmöiset niin kuin siirtymävaiheet, nivelvaiheet. Että ei pelkästään se, että kun siirrytään vaikka varhaiskasvatuksesta perusopetukseen, vaan jos siirrytään peruspalveluista erityispalveluihin. Että ne oli semmoiset keskeiset niin kuin haastekohdat, mitä asiakkaat koki, että niihin täytyy käyttää vähän aikaa ja energiaa ja pieteettiä, että peruspalveluihin oltiin tosi paljon tyytyväisempiä kuin erityispalveluihin. Toki niin kuin, voisi sanoa näin, että palveluvalikkokin on tosi erityyppinen. Että jos vaikka vammaispalveluita miettii, niin pääkaupunkiseudulla saattaa joutua jonottamaan pitkääkin aikaa ennen kuin kohtaa vaikka vammaispalveluiden sosiaalityöntekijän, kun sitten taas vaikka 50 000 asukkaan Lohjalla, niin avohuollon ohjaaja vammaispalveluista käy perheen kotona viikon sisällä lapsen syntymästä silloin, kun edes ajatellaan, että saattaa olla erityispalveluiden tarvetta. Niin se on, lähtökohta on tosi erityyppinen, mutta erityispalveluiden kehittäminen ja nämä nivelvaiheet, tiedonsiirto, tämmöiset, ne olivat ne keskeiset teemat. Meillä Keski-Suomessa kohtaamisia perheiden kanssa on noin 460 perheen kanssa tehty vähän kolmiulotteisesti, eli lähdettiin kolmen pilottikunnan kanssa tekemään osallisuussuunnitelmaa perhekeskustoiminnan kehittämisen tueksi. Ja siellä lapsiperhekyselyitä kahden kunnan osalta tehtiin, johon vastauksia tuli 318, ja niissä keskeisenä kysyttiin nimenomaan sitä, että mikä siellä arjessa on, mikä on tukenut sitä arkea, ja mistä tietoa saa, onko tieto riittävää, miten sitä voidaan edistää saatavuuteen, saavutettavuuteen, oikea-aikaisuuteen. Miten voidaan edistää, että vastataan perheiden tarpeisiin. Myös kysyttiin eri tahojen välisestä yhteistyöstä ja tiedonkulusta ja sitten, että kuullaanko perheitä, minkälaisia vaikuttamismahdollisuuksia on. No sitten oli semmoisia ihan face-to-face-kohtaamisia noin 130 perheen kanssa erinäisten erilaisissa kohtaamispaikoissa kiersin perhekahviloissa, kerhoissa, tilaisuuksissa, avoimessa päiväkodissa, puistoissa ja siellä käytiin ihan keskustelua kohtaamispaikan merkityksestä ja lapsiperheen hyvästä arjesta. No sitten 11 perhettä oli mulla tämmöisen palvelumuotoilusta sovelsin tämmöisen keskustelu
keskustelutyökalun, tämmöisen lapsiperheen arjen polkutyökalun, johon halusin perheet kokeiluun mukaan. Ja sen tarkoituksena oli nimenomaan siihen, että me lähdetään ymmärtämään sitä perheen arkea. Ja että miten perheet tunnistaa sen arjen ja miten se tulee heille näkyväksi. Ja meille toimijoillekin on tärkeää se, että kun me halutaan jotain kehittää, että me myös ymmärretään ja ollaan siellä arjessa mukana. Ja sieltä haettiin perheen kanssa yhdessä niitä voimavaroja, vahvuuksia, huolia, vaikeuksia, osallisuuden ja osallistumisen ja toiminnan paikkoja. Ja tärkeää siinä oli, että perhe kertoo sen oman arjen tarinan ja me ollaan sitten siellä taustalla kuuntelijan roolissa. Ja se oli semmoinen toimiva menetelmä, yllättävänkin toimiva, mistä perheiltä tuli kiitosta. Mutta ne keskeiset asiat, mitkä sieltä kaiken kaikkiaan näistä kyselyistä nousi, niin perheiden tarpeet on konkreettisia. Yhteisöllisyyteen ja vertaisuuteen perustuvia, että hyvin, hyvin konkreettisia esimerkkejä antoivat. Ja he haluavat tulla kuulluksi. Tiedottamista halutaan yhtenäistää sekä sähköisesti että sitten myös ihan perinteisesti koteen jaettavilla tiedotteilla. Ja halutaan matalaan kynnystä hakea sitä apua, ei vain vaikeimmassa tilanteissa oleville perheille. Halutaan huomioida haja-asutusalueiden niin kuin tasavertaisuus ja että kaikki ei ole ydinkeskustaan kiinnittyneinä, myöskään jalkautuva työ. Että se tehdään siellä haja-asutusalueilla. Nuorten perheiden kohtaamiseen haluttiin lisäpanosta ja siihen jaksamisen tukemiseen. Ja myöskin perheille, jotka muuttavat alueille, eli heille halutaan tiedotusta lisää. Ja sitten ihan keskustelutilaisuuksia, joissa olisi konkreettinen aihe ja jossa voitaisiin samalla tehdä päätös, että asiat ei jää leijumaan ja että sitä aitoa vuoropuhelua tarvitaan. Ja yksi, mikä oli merkityksellistä tämän arjen polun osalta, oli, että perheet oikeasti niissä keskusteluissa teki oivalluksia siitä, että mikä siellä perheessä ihan oikeasti on hyvää ja mistä he iloitsevat. Ja tärkeää on se perheiden mielestä, että huomioidaan perheiden omaehtoisuus ja se aktiivisuus. He ovat niitä arjen asiantuntijoita ja heillä on se potentiaali tuoda niitä asioita esille. Ja sitten yksi, mikä oli merkityksellistä, perheet, rutiinit ja se ennakointi. Että semmoinenkin konkreettinen esimerkki, että lounas on valmiina lämmitettäväksi, niin se oli yksi keskeinen, että sitä arkea ennakoidaan, että annetaan siihen ohjausta ja neuvontaa. Tässä nyt päällimmäisiä. Mä unohdin jo kysymyksen tässä vaiheessa, kun olen kuunnellut. Voisin sanoa, että helppo yhtyä kaikki edellisiin puhujiin. Varmasti löytyy samoja aiheita. Meillä kaikilla on tämä LAPE onneksi nyt tähän mennessä sitten niin kuin mennyt läpi pään sillä lailla, että näitä hienoja tapoja toimia kyllä löytyy. Ja toivottavasti näistä vielä sitten loppu johonkin julkaisuihin tulee tämmöinen hyvien käytänteiden mallien luettelo vähintään, jos ei enempäänsä niitä kaikkia pysty avaamaankaan. Mutta meillähän suunnittelmalla, tai siis kun hankesuunnittelua tehtiin, niin vähän niin kuin Moonakin kuvasi, niin silloin tietysti rakennettiin sitä hankesuunnitelmaa, että se tulisi niihin arjen tarpeisiin, mitä me oman maakunnan lapset, nuoret ja perheet tarvitsevat, ja toisaalta sitten ne palveluissa toimivat ammattilaiset. Ja mehän laadittiin kaikki osallisuussuunnitelma myöskin hankesuunnitelmien oheen, että nyt on hyvä aika tarkistella juuri sitä, että kuinka niitä asioita ollaan sitten saatu tai mitä me pystytään vastaamaan, kuinka ne on toteutuneet. Mutta meidän maakunnassa sitten kaikki tietääkin sen, että meillä LAPE pohjautuu Lapset puheeksi -toimintakokonaisuudelle. Ja en puhu menetelmistä, vaan puhun toimintakokonaisuudesta, koska se oli paljon muutakin kuin vain niitä keskusteluja neuvonpitomenetelminä. Mutta ne on kuitenkin menetelmiä, joissa osallisuus toteutuu jo niin kuin lähtökohtaisesti. Siellä aidosti otetaan lapset puheeksi ja aidosti otetaan se isä tai äiti ja heidän perheensä
perheensä arjen sujuvuus esille. Se on, ne palautteet ovat olleet, että se on yhtä lailla antanut sitten aina sille keskustelun toiselle osapuolelle tai neuvonpidon muille toimijoille yhtä lailla kuin sitten itse sille perheellekin. Sitten semmoisia niin kuin aivan helmi pieniä havaintoja, niin kuin tänään nyt tuossa Saaran esityksessä tuli niitä yksinkertaisia asioita, että koulussa on huomattavasti kouluun kivempi tulla, jos siellä hymyillään. Ja samoja asioita. Meillä tämä meidän hykyprosessi, joka sisältää siis hyvinvointikouluajattelu ja niin edelleen, niin eli hyvinvoivat kasvuyhteisöt, ajatellaan varhaiskasvatuksesta ihan sinne toisen asteen opetukseen tai koulutukseen saakka sitä, niin me lähtökohtaisesti lähdetään tai on lähdetty siinä siitä, että se koko yhteisö voi hyvin ja se koko prosessi niin kuin käynnistyy siitä, että katsotaan niitä asioita, mitä sinne yhteisön toimijoille kuuluu. Ja siihen havahdutti erityisesti se kuntakymppikysely, siellä on yksi kysymys sellainen, että niin kuin työntekijöille suunnattu kysymys, että kuinka monella niin kuin ylittyy päivittäin siinä työnteossa niin kuin sietokyvyn raja. Nyt mä unohdin sen ihan miten se menee se kysymys niin kuin kokonaisuudessaan. Mutta joka tapauksessa, kun siellä katsottiin, kuinka monella kunnan työntekijöistä, mukaan lukien siis ihan kaikki työntekijäryhmät, niin opettajilla oli 52% vastauksena, että päivittäin niin kuin kuormittuvuus siinä työpäivässä on yli sietokyvyn rajan. Niin kuinka voi jaksaa sitten hymyillen ottaa vastaan sen vähän huonolla tuulella tulevan pikkusen koululaisen tai kohdata sitten jokaisessa siinä kohtaamisessa päivän mittaan sitten sen lapsen tai nuoren tai siis tuon toisen kollegan esimerkiksi, niin siinä on varmasti tekemistä. Eli lähdettiin tämän tyyppisistä asioista liikkeelle siinä prosessissa. Ja niitä samoja asioita on tietysti haluttu sitten näissä meidän kyselyissä, joita on toteutettu sekä maakunnassa kaikille perheille, palveluiden kokemustietokysely, palveluiden saatavuudesta, riittävyydestä, riittävän pitkäaikaisuudesta. Ja sitten toinen kysely, joka on edelleen meneillään, on meillä tuonne lastensuojelun asiakaskohtaamisiin, eli siellä vastaa sekä asiakas että se työntekijä, ammattilainen siinä, kuinka kohtaaminen toteutui. Ja niistä on saatu tietysti äärettömän arvokasta tietoa ja tullaan saamaan, ja ne suoraan niin kuin toimitetaan myöskin maakunta- ja sote-valmisteluun sitten ne tulokset, jotta se myöskin sitten näissä tulevissa rakenteissa, oli ne mitkä tahansa, niin tulisi huomioiduksi, että hyvään käyttöön tulee. Me niihin perheille suunnattuihin kyselyihin, siihen saatiin lähes 2300 perhettä, lähes siltä määrältä perheitä vastauksia, ja ammattilaistenkin kysely, jossa kysytään niitä vastaavia asioita, tuli yli 460 vastausta. Ja tällä hetkellä taitaa olla parisataa vastausta siinä lastensuojeluasiakaskohtaamiskyselyissä. 450 niistä on sitten asiakkaalta tullut lapselta, nuorelta itseltään. Eli niin kuin hyvä määrä ja antaa varmasti suuntaa juuri siitä, mihin suuntaan pitäisi sitä kokemuksellisuutta, vuorovaikutusta, kohtaamista, osallisuutta viedä. Kiitos. Aika hurjaa kuultavaa teiltä kaikilta. Siis ihan valtavasti on tehty määrätietoista tiedonkeruuta ja paneutumista siihen, että kaikki se uudistus, mitä tässä sitten ollaan tekemässä, niin vastaisi juurikin siihen aluekohtaiseen ja maakunnalliseen lasten ja nuorten ja perheiden tarpeeseen. Mä kuuntelin Annan ja Laurin alustusta aamulla ja jäin miettimään, että mä yllätti siellä se kohta, kun siellä vanhempien osuudessa tuli esille se, että he eivät ole tulleet ymmärretyksi. Aika iso prosentti oli, taikka sitten, että he kokivat, että eivät ole olleet kokeneet olevansa osallisina lapsen tai nuoren asiassa. Ja jotenkin nämä on aika tämmöisiä pysäyttäviä tuloksia, mutta kysyisin teiltä, että tuleeko teille nyt mieleen joku semmoinen
tieto tai asia, mikä teidät pysäytti oman maakunnan näissä jossakin kyselytuloksissa tai tämän tyyppisissä kohtaamisissa? Mikä on ollut pysäyttävää tai yllättävää? No semmoinen yleinen käsitys oli, että yllättävänkin hyvin palveluita, niin kuin siis se saatavuus on hyvä, mutta kaikki oikeastaan oli siihen, että se riittävyys, eli sitä ei riittävän pitkäaikaisesti saada, että se yksi kohtaaminen tai tapaaminen tai hoitokerta tai niin kuin joku terapia tai muuta, niin tai vaikka kaksikin, niin se ei vielä ole riittävä. Se oli niin kuin semmoinen ihan yleinen havainto. Ja sitten siellä, missä no meillä on niin hyviä kokemuksia siitä, että sillä neuvonpidon mallilla lähdetään vaikka oppilashuolto palavereihin tai sitä hyödynnetään palvelutarpeiden arvioinnissa ja niin edelleen sitä mallia, niin siellä jotenkin se, kun tehdään se konkreettinen toimintasuunnitelma niistä pienistä asioista, mitä kukin lupaa tehdä seuraavaan neuvonpitoon mennessä, niin se on jotenkin tätäkin niin kuin parantanut tätä kohtaa, että siltä en niin kuin halua olla mainitsematta koko ajan sitä hyvää, mitä se LP on tähän meille Lapeenkin tuonut. Mutta sitten ihan semmoisia yksittäisiä, se joka minulle jäänyt erityisesti mieleen oli neuvolapalveluihin liittyvässä isäihmisten huomioimisessa näissä asioissa. Jonkun isän kommentti jossakin kokemus meidän työpajoissa, missä oli kokemusasiantuntijoita mukana, niin että niin kuin neuvolan kohtaamisessa, että jos nyt lähdettäisiin vaikka siitä, että siellä olisi sille isällekin tuoli edes siellä paikalla, että hän ei tarvitse jää sinne oven suhun seisomaan, että anteeksi, että on nyt tullut paikalle mukaan. Eli joskus se on todella pienestä kiinni. Tai sitten se, että meillä on Oulussa pyörii somessa, Facebookissa, siis tämmöinen positiivisen palautteen vallankumous Oulu-sivut. En tiedä, onko sitä muissa kaupungeissa sitten, niin kuin, että sinne perään vaan vaihtuu kaupungin nimi, mutta sieltä on ihan huikeita palautteita niin kuin luettavissa, ja jotka on kantaneet sitten aika pitkälle, että se, että me opitaan antamaan positiivista palautetta. Tai sitten yhdessä hykyprosessissa, kun siellä opettajat olivat ilmoittautuneet, en tiedä mikä taho järjesti, kuinka annan positiivista palautetta Wilman kautta. Eli ihan järjestettiin koulutus siitä, että opitaan sieltä kautta positiivisesti viestimään. Niin nämä on jäänyt niin kuin mieleen tämmöisenä yksittäisinä pieninä juttuina. Hyvä, kiitos. Mites Maikki? Oliko Anu? Joo, oikeastaan niin kuin pari juttua, mitkä minua yllätti jotenkin ehkä näissä meidän asiakaskyselyssä. Niin ensimmäinen oli se, että meidän perustason palvelut, pikkulapsiperheille suunnatut palvelut, niin sai tosi hyvät arvioinnit. Eli periaatteessa niin kuin se perustason tuki, mitä tarjotaan varhaiskasvatuksessa ja neuvolassa, niin se oli arvioitu ihan täysin riittäväksi ja hyväksi sellaisenaan. Ja sitten ne ongelmat alkoi siinä kohtaa, kun se välimatka niin kuin ikään kuin laajeni. Eli kun lapsi siirtyy kouluun ja palvelut vähenee, tuen määrä vähenee, haasteet siinä kasvussa ja kehityksessä muuttuu vähän erityyppisiksi ja sitä tukea ja ohjausta ei samalla tapaa tule, niin sitten alkoi niin kuin tavallaan se kritiikin määrä myöskin kasvaa siellä. Että jotenkin niin kuin mä sanoisin näin, että se rima on jo määritetty. Että meidän pitäisi vaan niitä muita palveluita sitten vähän katsoa, että miten me saataisiin niitä niin kuin lähemmäs sitä samaa rimaa. Toinen juttu, mikä mua yllätti, niin oli se, että me kysyttiin, että jos olisi mahdollisuus lisätä ihan mikä tahansa vakanssi tai tehtävä tai palvelu tai tuote niin kuin sinne palveluvalikkoon, niin minkä tyyppistä lisäystä toivoisi. Niin meidän asiakkaathan kirjoitti sinne kaiken näköistä mielenkiintoista, mutta kyllä siellä yhteinen nimittäjä oli semmoinen niin kuin jotenkin niin kuin perustason rinnalla kulkija. Et mua huvitti se, että aika moni oli kuvaillut tällaista niin kuin maagista tehtävää siellä, joka muistutti aika lailla nuorisoohjaajan tai diakonin tai kenen tahansa niin kuin sitä kohtaamistyötä. Että se oli aika mielenkiintoinen, mutta just toi, mistä Suvi sanoi, että kun olisi se tuolikin siellä neuvolassa, niin voi vitsit, kun me ollaan jotenkin niin älyttömän ratkaisukeskeisiä monissa asioissa, niin tuntuu, että niissä kahdenkeskisissä asiakaskohtaamisissa, niin muun muassa tämmöinen tarina, että vanhempi kertoo, että oli ehdotettu, että lapsi siirtyisi erityisopetukseen, erityisluokalle, ja hän oli sitten sanonut, että se ei käy. Ja,
Ja ennen kuin oli kysytty, että miksi sä ajattelet näin, että tämä on huono ratkaisu, tai miksi et halua, että lapsi siirtyy erityisopetukseen, niin ammattilaiset ympärillä olivat nimenneet jo monta merkitystä ja syytä, miksi vanhempi näin ajattelee. Et me ollaan tavallaan valmiita sanottamaan toisen. Meillä on ennakkoasenteita ja ennakkoluuloja siitä, että miksi näin. Ja sitten kun se vanhemman syyt olikin se, että hän ei halua, että se lapsi kulkee sen vilkkaasti liikennöidyn keskustan läpi yksin. Että ehkä välillä me voitaisiin kysyä vielä vähän pidemmälle, että miksi. Joo, mä voisin ihan yhtyä näihin samoihin asioihin. Ja en mä tiedä, oliko se yllättävää tai näin, mutta että oikeasti, että sieltä tuli semmoinenkin, että se ensimmäinen kohtaaminen saattoi olla se merkitsevä. Ottaako palvelua tai mennäkö toiminnan piiriin, ottaako palvelua vastaan tai mennäkö seuraavaan tapaamiseen. Et sillä on iso merkitys, kun ovi avataan. Jo se visuaalinen ilme, kaikki, että ne perheiden vastaukset oli tosi konkreettisia. Et meidän pitää asettautua sinne niin kuin perheiden äärelle. Sitten toinen, mikä oli, että näissä kyselyissä ja keskusteluissa ei niinkään puhuttu perhekeskuksesta, vaan nimenomaan sit vastauksista nimenomaan tuli se perheiltä se perhekeskussana, että kyllä tämä LAPE alkaa niin kuin jalkautua pikkuhiljaa sinne perheiden äärelle, niin se oli iloinen yllätys huomata. Ja tämä samahan tuli tässä Anna ja Laurin tutkimuksessa myöskin, eli odotetaan sitä perhekeskustoimintamallia, että se on todella hieno tulos jo sinällään. Ja Moona, mitäs teit? Joo, ihan oikeastaan lyhyesti vaan tässä komppaan tätä Maikin, että meillähän oli tämä yhteinen tutkimus ja tavallaan, että ne eri alueilta, niin kuin ne samat, niitä pystytään vertailemaan niitä tuloksia niin kuin maakunnittain, niitä meidän kyselytuloksia ja että ne oli nämä ihan juuri tämä peruspalvelut, neuvola, varhaiskasvatus, jotka sieltä tyytyväisyysprosentti oli niin kuin todella suuri ja sillä tavalla, että ehkä vaan se, halusin tuoda tähän sen, että tämä voi olla vähän niin kuin laajemminkin tämä asia. Hienoa. Joo, itse tässä mietin, että omassa maakunnassa on tehty myös todella paljon erilaista tiedonkeruuta ja on tullut sellainen tunne, että on niin kuin moneen kertaan haravoitu ja kuultu ja kohdattu ja koitettu ymmärtää. Mutta sitten viime aikoina mä oon itseäni yllättänyt se, että mulle on nyt tullut useampia puheluita. Äidit ovat olleet asialla ja aika lailla puhelu on alkanut niin, että olet nyt ehkä se viimeinen henkilö, että kun en enää muuta keksi minnekä soittaisin. Ja en rohkene ottaa nyt sinne ja sinne yhteyttä, että koko sivistyslautakunta tietää meidän perheen ja lastensuojelun väki on meihin täysin kyllästynyt ja niin kuin tämmöisiä, että tulee sitten mieleen, että tavoitetaanko tällä tiedonkerulla sittenkään ja kuinka hyvin ne semmoiset perheet, jotka tarvii, joilla on hyvin niin kuin vaativia tilanteita, jotka on monien palveluiden yhtäaikaisia käyttäjiä, että siinä on varmaan vielä paljon niin kuin työsarkaa myöskin sillä puolella. Mutta sitten oikeastaan se, että nyt kun tätä tietoa teillä on paljon, niin miten te siellä, onko teillä sellainen olo, että tätä tietoa todellakin nyt pystytään hyödyntämään? Maikki, aloitatko sinä? Niin, no kyllä meillä lähtökohta oli tietysti se, että kun tämä kysely, mikä toteutettiin, niin se toteutettiin silloin aika LAPE-muutoksen alkuvaiheilla, eli vuosi sitten lokamarraskuussa, joo, 2017, ja kyllähän se niin kuin tavallaan clue ja suurempi ajatus siinä taustalla oli nimenomaisesti se, että me vertaillaan siihen meidän hankesuunnitelmaan ja mietitään sitten, että mitä osa-alueita siellä niin kuin kuitenkin pitäisi sitten jotenkin nostaa framille tai keskiöön ja oikeastaan sieltä tämä kohtaamisen tematiikka ja nämä universaalit kysymykset, johon aikaisemmin viittasin, niin muun muassa niin kuin vankentui se ajatus siitä, että tätä täytyy pohtia, että miten me kohdataan meidän asiakkaita, minkä tyyppisillä toimintatavoilla tai niin kuin, minkälaisella keskustelulla me viedään sitä asiakkaan asiaa eteenpäin. Mutta että kyllähän se on niin kuin myös sitten tähän arviointiin liittyen niin vankasti sellainen peilauspinta, että me voidaan katsoa, että miltä osin me ollaan edistetty. Mutta kyllä mun mielestä nyt olisi sitten ihan hyödykästä miettiä sitäkin,
onko intressiä tai halukkuutta esimerkiksi 5 vuoden päästä tehdä jonkinnäköistä katsausta siihen, että onko tilanne muuttunut. Että silloin kun LAPE-ohjelma alkoi, niin puhuttiin paljon siitä, että LAPEn tulokset näkyvät tilastoissa vuonna 2030, mutta siitähän ei ole ollut niin kuin silleen, tavallaan keskustelua, että minkä tyyppinen tarkastuspiste se on tai että kuka sen katsauksen sitten tekee, että onko ne kenties maakunnat siinä kohtaa tai kunnat itse, jotka sen katsauksen tekee tai ministeriö ja sitä kyllä kovasti niin kuin odottaisin ja toivoisin, että näitä kysymyksiä ja vastauksia, mitä mekin ollaan näissä hankkeissa käytetty, niin niitä samoja voitaisiin sitten käyttää mahdollisesti siinä tarkastuspisteessä ja saada sitä näkyä niistä tuloksista. Joo, kyllä mulla vahva luotto siihen on, että sehän se tämän lähtökohta on, että ei tehdä vaan kyselyitä ja käydä keskusteluita perheiden kanssa ihan vaan sitten sen tähden, että vaan niitä tehdään, että nimenomaan, että se olisi niin kuin jatkumo sille tapahtumalle ja toiminnalle ja niin, että perheille tulee tieto ihan oikeasti, että he on tulleet kuulluiksi eikä vaan rasti siihen, että on kysely tehty ja webpropon-nappulaa painettu. Et meillä ihan konkreettisia esimerkkejä on siitä, että perheitä kutsutaan perhekeskusverkostoin kokouksiin ja pidetään ne avoimena ja läpinäkyvänä ja myöskin niin, että pääsevät niin kuin kohdennetaan sinne paikalliseen toimintaan ja sitten perustetaan asukas- tai kumppanuusfoorumeita, mistä sitten alueelliset perheiden edustajat pääsevät niin kuin eri toimijoiden kanssa yhteistyöhön. Että kyllä mulla vahva luotto ja siitä pidetään kiinni. Ja tuo on hieno kuulla, että siihen on reagoitu jo. Todella hieno. Kyllä joo, ja minä olen tullut ymmärtäneeksi, että LAPE ei lopu, vaan ja muuttaa muotoaan. Kyllä minulla on ihan sama niin kuin näkemys ollut, ja jota olen niin kuin alusta saakka halunnut tietysti niin kuin projektipäällikön ominaisuudessa ja toimintakulttuurin muutoksesta vastanneena meidän alueella, niin lähteäkin siitä, että se 2025 on semmoinen tsekkauspiste sitten, oli maan hallitusmuoto tai kokoonpano mikä tahansa. Niin mä uskon, että näille asioille esimerkiksi kansallisen lapsistrategian kautta niin voi olla ja onkin hyvin tämmöinen parlamentaarinen ajatus ja yhteinen näkemys siitä, että nämä on asioita, joille tarvitsee tehdä jotain. Ja sillä tiimoin tietysti nyt tuo siltausvuosikin viedään läpi ja on tärkeää varmistaa sitten niihin tuleviin rakenteisiin, todellakin oli ne mitkä tahansa, niin että siellä tämä LAPEn nämä kultaisimmat helmet ainakin niin kuin saadaan läpi istutettua. Oliko Moonalla tämä vielä? Joo, eli tosiaan se tämä kysely, mistä puhuttiin tässä, niin sehän tehtiin niin kuin tosiaan vuosi sitten. Ja kyllä siinä on niin kuin semmoinen ajatus, että sitä voidaan toistaa. Ja sitten ehkä semmoinen, mikä siinä oli se havainto, että se kysely myöskin tuki sitä meillä meneillään olevaa LAPE-työtä, että niin kuin ihan ikään kuin oikeiden asioiden äärellä ollaan. Mutta että sitten totta kai se jatkotyöskentely, että sieltä poimittiin joitakin asioita, niin kuin, jotka meidän alueella liittyy vaikkapa lapsiperheiden kotipalveluun tai muihin, jotka sitten nostettiin sieltä, että hei, että tässä on nyt, että tähän pitää tarttua. Ja sitten, että myös just näitä tämmöisiä kehittämiskohteita. Ja sitten ehkä, jos hyppään kyselystä pois, niin ajattelen, että hyvin vahvastihan tässä LAPEssa on virinnyt tätä kokemusasiantuntija- ja kehittäjäasiakastyyppistä toimintaa, että sehän ilman muuta tullaan sitä niin kuin jatkamaan jatkotyöskentelyssä, että meilläkin nuoret kehittäjät ryhmä jatkaa ja sitten muutenkin on näissä eri LAPE-työryhmissä ollut asiakkaita mukana, vanhempia, kokemusasiantuntijoina ja näin, että sitä kauttahan myöskin tämä tämmöinen niin kuin kokemustiedon vahva osallisuus on sitten mukana. Tämä on tosi hieno kuulla, koska Marja-Kaisa sanoi tuossa vähän aikaa sitten, että pitää tehdä semmoisia asioita, joilla on vaikuttavuutta ja juurikin tämä antaa semmoista taustaa ja tukea sille, että miksi näitä asioita juuri halutaan viedä eteenpäin ja ennen muuta pitäisi tavoittaa näiden päätöksentekijöiden ja niiden tahojen ymmärrys sille, että miten tärkeistä asioista ja miksi näistä puhutaan. Eli tämä kaikki tieto, mitä siellä on käytettävissä, niin on juurikin sitä voimavaraa, millä näitä asioita sitten voidaan edistää. Mä haluaisin tässä vaiheessa kysyä nyt yleisöltä, että tuleeko teille
semmoisia ajatuksia tai asioita nyt näille maakuntien edustajille, joita haluaisitte tässä kysyä tai tuoda esille? Minkälaisia mietteitä teillä? Siellä on Matti Rimmelällä. Kiitos tosi avartavasta keskustelusta. Yksi pieni yksityiskohta tulee mieleen, että kun me puhutaan niistä vaikutuksista ja puhutaan siitä, että ne olisi 2025 tai muuta sellaista, niin kyllä meillä on selvää näyttöä siitä, että 2-3 vuotta riittää. Eli jos me mennään katsoa Imatralle esimerkiksi, niin niistä toimenpiteistä, jotka käynnistettiin 2008, niin seuraavat 2 vuotta oli vielä vanhaa trendiä, mutta 3 oli jo selvä käännös alaspäin. Ja kaiken kaikkiaan minusta meidän pitäisi nyt jotenkin hakea niitä niin kuin lähitulevaisuuden näyttöjä. Ei siis vaan prosesseja, vaan outcomeja. Ja siinä mielessä minä olen aika huolestunut esimerkiksi siitä, että lastenpsykiatrian lähetteet lisääntyy ja kiireelliset sijoitukset kasvaa. Eli tavallaan jollakin tavalla tämän puheen pitäisi vähitellen nähdä näkyä jossakin ihan aidoissa outcome-mittareissa. Vähentyvätkö koulussa poissaolot esimerkiksi? Onko lapset paremmin koulussa läsnä kuin tähän saakka tai jotain tämmöistä? Haluaako? Niin, joo. Joo, kiitoksia mielenkiintoisesta keskustelusta. Mä oon Minna Sinkkonen THL:stä ja on todellakin tärkeää, että seurataan näitä vaikutuksia, mutta olisi sitten tietysti myös samalla ihan hyvä muistaa, että mitkä muut asiat vaikuttaa niin kuin perheiden tilanteeseen. Ja mun mielestä olisi hirveän tärkeää meidän pyrkiä tunnistamaan, että mitkä on niitä isoja tekijöitä, jotka näyttäytyy siellä perheen elämässä. Ja mun mielestä ei kaikkein pienimpänä ihan tämä lisääntyvä lapsiperheköyhyys. Että se on sellainen tekijä, mikä nyt ei suoranaisesti ole tässä ollut meillä Lapella fokuksessa, mutta jos me katsotaan tulevaisuutta, niin eihän me tietenkään tämän hankkeen vankeina olla, vaan miten voitaisiin aidosti tarkastella sitä perheen niin kuin kokonaiselämäntilannetta. Ja nämä on ihan näitä ihmisen perustarpeita. Tähän samaan asiaan myöskin Väestöliitto kiinnitti huomiota silloin, kun puhuttiin tästä syntyvyyden laskusta. Eli oli selvästi huomattavissa se, että niin sanotut resurssiköyhät perheet nousi siinä esille. Siellä takana on sitten Hanna, ole hyvä. Joo. Hei vaan, mä oon Hämäläisen Hanna, Keski-Suomen muutosagentti, niin tuohon Matti Rimpelän kommenttiin haluaisin sanoa, että eilen olikin täällä puheenvuorossa paneelissa esillä, eli meillä on Keski-Suomesta ainakin Laukaa ja Keuruun kunnista niin ihan tuloksia jo tullut tällä monitoimijaisella yhteistyöllä ja perhekeskustoimintamallin keskittämisellä. Eli seututerveyskeskuksen alaisuudessa niitä erityissairaanhoidon kuluja on lastenpsykiatrian ja nuorisopsykiatrian osalta ja lähetteiden laskua niin saatu nyt ihan parissa vuodessa. Niin siellä on ennusteena melkein liki 400 000 euron tulojen kulujen vähennys siis näiden erilaisten yhteistyökuvioiden ratkaisujen seurauksena. Ja ajattelee, että nopeassa ajassa on kyllä näkynyt. Joo, kiitos. Ihan samaan täällä ja nyökyttelinkin jo. Meillä 2010 aloitettiin Raahen seudulla tosiaan se lapset puheeksi toimintatyö ja 2011 alkaen on sitten tullut jo muutama muukin kunta, mutta 2012 eteenpäin meillä on kaikista maakunnan kunnista sitä seurantatietoa pelkästään siihen liittyen lastensuojelun tunnuslukujen ja lastenpsykiatrian muutaman muun tunnusluvun osalta hyvin sisäännönmukaisesti koottua. Niistä tuloksista ja sitä Raahen keisistä tulee ihan näinä päivinä todellakin sitten ihan virallinenkin tieteellinen artikkeli ulos me myödynnetään toki LAPE-työssämme niitä. Mutta ihan konkreettinen esimerkki tuli toissa viikolla, kävin Utajärvellä LAPE-ryhmässä ja he olivat ottaneet nyt tämän LAPE-työn aikana kerran kuussa lastenpsykiatri jalkautuu Utajärvelle ja ihan aamu 8:00 ilta 8:00 on vastaanottaja ja ne täyttyy todella hyvin. Mutta ne on nyt 3 kuukautta sitä toteuttaneet, niin yhtään ainutta lasta ei ole sairaalakouluun lähetetty näiden haasteiden taikka oireilujen vuoksi. Ja myöskin ne muutkin lähetteet on
laskeneet, että se voi olla joskus yhden päivän kuukaudessa jalkautumisesta kyse ja näitä tuloksia saadaan näkyviin niin kuin välittömästikin. Eli kyllä meidän pitää uskoa tähän, ja en tarkoittanut sillä 2025 Matti sitä, että vasta silloin mitataan, vaan silloin näitä pidempiä vaikutuksia ja onko vielä LAPE-muutostyö niin kuin tuottamassa sitten tätä yleistä toimintakulttuurin muutostulosta tai mitä se onkaan, niin niitä pitää katsoa sitten kauempaakin, tai muutaman vuodenkin päästä. Ja sitten vielä se, kun on saanut olla ilon mukana olla tätä miettimässä tätä lapsibudjetoinnin kansallista ohjeistusta tai sen tyyppistä käsikirjaa, mikä mahdollisesti ehtii tulla vielä tämän vuoden aikana meiltä ulos, niin myöskin sitten niitä on aina iso joukko päättäjissä, joille pitää se sitten euroina osata esittää tämä asia, niin ne myöskin on niin kuin osoitettavissa, että se työ myöskin kannattaa. Joo, kiitos. Mä oon Johanna Lammi-Taskola THL:stä. Tosi hienoa paikallista tiedonkeruuta teillä, koska kaikki kunnat, alueet, niillä on omat erityispiirteensä ja te tiedätte, mitä te haluatte kysyä ja kuulla juuri niiltä teidän oman alueen asukkailta. Olisin mielellään kuullut, jos ehditte vielä paneeli lyhyesti sanoa jotain siitä, että miten nämä paikalliset tiedonkeruut ja sitten toisaalta meillä on niin kuin kansallisia tiedonkeruita, kuten vaikka kouluterveyskysely, jossa kysytään sitten samat kysymykset kautta Suomen lapsilta ja nuorilta, mutta tulokset on sitten saatavissa kuitenkin kuntatasolla esimerkiksi käyttöön. Niin miten te näette näiden tällaisten eri tiedonkeruiden välisen suhteen? Nyt mä katson kelloa, että meillä on muutama minuutti aikaa, mutta todellakin semmoiset lyhyet tiivit vastaukset, niin olkaa hyvä. Lyhyesti vastaan, että kouluterveyskyselyn osalta esimerkiksi ajattelen niin, että siihenhän vastaa koululaiset itse. Ja sitten esimerkiksi tässä isommassa kyselyssä, mikä tehtiin, niin siihen taas sitten vastaajina oli vanhemmat. Että voi ajatella, että ne niin kuin tavallaan voidaan myös tarkastella sitä, että onko ne niin kuin samansuuntaisia ne vastaukset. Että tämmöinen nyt ehkä esimerkkinä, että saadaan niitä vastauksia vähän eri puolilta ja eri ikäisiltä perheenjäseniltä. Joo, kyllä nämä kansalliset mittarit on tosi tärkeitä ja me itse asiassa vähän tarkasteltiin esimerkiksi tätä LTH-tutkimusta ja kouluterveyskyselyä sillä tavalla, että mitä linkityksiä sieltä niin kuin löytyy, että minkä tyyppistä samanmuotoista tai samansuuntaista tietosisältöä sieltä olisi mahdollisuus kaivaa. Me Uudellamaalla tehtiin myöskin tämmöinen, meillä oli indikaattorityöpaja, valittiin kouluterveyskyselystä 8-9-luokkalaisten tuloksista tämmöinen niin kuin 11 hyvinvointiindikaattoria, mitä sitten vertailtiin meidän Uudenmaan alueella. Ja kyllä se on niin kuin aika oivallinen väline siihen, että sieltä pystytään poimimaan semmoisia niin kuin positiivisia poikkeamia siitä, että missä nuoret voi poikkeuksellisen hyvin jonkun tietyn teeman äärellä, vaikka rentoutumisen kokemus, että kuinka paljon meidän yläkoululaiset stressaa. Jos näyttää siltä, että kaikkialla muulla ne stressaa, paitsi muutamassa kunnassa, niin ehkä me voidaan lähteä vähän ekskursiolle oppimaan, että mitä siellä kunnassa tehdään sitten hyvin, että kun kerran se hyvinvointi siellä sillä lailla positiivisesti korostuu. Ja se olisi oikeastaan se suunta, mihin toivoisin kovasti, että mentäisi, että ei pahoinvointitietoa, vaan hyvinvointitietoa, koska meidänkin työpajassa yksi kehittäjä taisi olla Järvenpäästä, niin sanoi aika hienosti, että positiivisia ja niin kuin hyvinvointia mittaamalla me saadaan kauaskantoisia ratkaisuja, jotka tuottavat hyvinvointia. Pahoinvointia mittaamalla saamme vain tulipalloratkaisuja, jotka maksavat paljon. Oivallinen havainto. Joo, eli niin meillä lähti osallisuussuunnitelma pilottikunnissa juurikin siitä, että vähän nyt kartoitettiin sitä, mitä olemassa olevaa tietoa meillä jo on ja mihin me tässä kohtaa pystyttäisiin niin kuin panostamaan ja nimenomaan kohtaamaan niitä perheitä tämän LAPEn myötä. Että tosiaan oma kokonaisuus on ollut niiden perheiden äärellä, että sitten toki kerätään niin kuin myös lapsitietoja sitten ihan koululaisilta totta kai. Joo, ilman muuta niitä hyödynnetään.
niistä saa sen ison kuvan. Nämä alueelliset, maakunnalliset, kunnittaiset kyselyt sitten antaa tietysti juuri ne huomioon niitä erityispiirteitä. Ja sitten esimerkiksi kouluterveyskyselyissä toivoisi sitä, että kun sieltä sitten, jos irrotetaan se yksilö, jos siellä, muistan sen hyvin, kun omassa silloisessa kunnassa, jossa olin päättäjänä, meillä tuotiin kunnanhallitukseen kouluterveyskyselyn analyysiä ja tuloksia, kun siellä siinä meidän lintukotona pitämässämme kunnassa kuitenkin 14 kasiluokkalaista vastasi hakeutuvansa, en muista oliko se nyt kerran kuussa vai viikonloppuisin, siis oli humalahakuista käyttäytymistä. Ja sitten vielä niistä vastaajista, muistaakseni 9 tai 10 kertoi, että omat vanhemmat siis hommaa sen alkoholin. Niin kyllä se herätti, että miten me päästään sitten juuri täsmätyötä tekemään niiden kanssa, antamaan sitä varhaisempaa tukea siinä vaiheessa, kun ei vielä ehkä alkoholismista voi tuota puhua, mutta sillä tiellä kenties voisi se nuori olla. Niin nämä on sitten niitä erityisjuttuja, joita toivoisin, että me nähdään niiden universaalitilastojen taakse. Oliko tämä mielestäsi riittävä pohdinta? Hyvä. Eli nyt mun täytyy varmaan tässä vaiheessa kiittää meidän panelisteja ja myöskin yleisöä hyvistä kysymyksistä ja mukanaolosta. Eli jatkatko Maria-Kaisa tästä sitten vai?